Terve, terve! Ja tervetulevassa savolaiselle ukulelen soittokurssille, jossa vastuu siirtyy automaattisesti aina oppilaalle. Ja heti kun sanon näin, että elää tykkää pahoa, minä vaan sanon, niin silloin se on kyllä ihan omassa vallassa, että mitenkä opitte. Mutta hyvin pikainen kurssi pidetään ja soittimena on siis ukulele. Ja tässä on tämmönen erikoishieno skeleton malli, eli rokki ukulele suorastaan. Taperikko, mitäpä hän lienee, ja 4 kielellähän tässä tietenkin männää, eli suomea, savoo, hiljoo ja kovoo. Eli näillä pärjätään hyvästi. Tämä muistuttaa mandoliinia, passoa, viulua, vähän kaikkea, mutta ei ole kuitenkaan mitään, niitä vaan jotakin paljon hauskempaa. Oikeasti ei tietenkään suomea, savoo, hiljoo ja kovoo soiteta, vaan tässähän on samat nuotit, mitkä löytyy tuolta kitaran 5. nauhalta, 4 ohuinta, eli G, C, E ja A. Ja ihan näin kertauksen vuoksi, kun kaikkihan on varmaan joskus kitaraa käsitellyt, niin tästä 5. nauhalta nämä ohuimmat kirreimmät. Siitä on helppo muistaa sitten se veritys. Ja ukulelen soittaminen on semmoista mukavaa rimpauttelua, sitä ei oikeastaan plektralla soiteta ollenkaan, eli sillä muovisella soittoleheillä, vaan tällainen niin kuin mukavasti rimpautellaan. Tästä reijän tietämiltä tiedän, niin näin, niin soundi on siinä sitten kaikista paras ja muodokkaita mukavia soittimiahan nämä on. Näitä löytyy joka lähtö eri materiaaleista ja vähän eri kokoisia ja on passo, ukulele ja niin edes poispäin. Mutta ihan näin perusasioissa mennään ja opetellaan tässä pari sointua jo tässä joulua autellessa, niin niille pääsee hyvin soittelemaan. Ukulele on semmoinen soiti, että sillä pääsee mukavasti alkuun. Ja otetaan vaikka ensimmäisenä sointuna käsittelyyn C, ja siihen me ei tarvita kun 1 sormi yhdelle nauhalle, eli se laitetaan tuohon 3. väliin ja ohuimmalle nauhalle, ja siinähän meillä on sitten jo se C valmiina. Ja niin kuin kaikki hyvin tietää, niin 3 sointua kun tavoitellaan, niin aina kaikilla näillä soinnuilla on ne tyypillisimmät kaverit, miten kanssa ne aina leikkii. Ja sen hyvä kaverihan on ähvä, eli faarao sointu, ja se löytyy sitten tieltä näin. Siihen tarvitaan vähän enempi sormia, otetaan vaikka etusormi tuohon ensimmäiseen väliin, toiselle nauhalle, ja sitten otetaan tuosta keskisormi tuohon toiseen väliin tänne paksuimmalle tai laatimmaiselle nauhalle näin. Ja sielläpä torottaa ähvä. No, se passaa hyvin sen C:n kanssa. Aika kiva juttu. Ja nythän me ei tarvita ennen kuin se 3. sointu, niin sitten ollaan jo tähteyden liepeillä. Hyvin niin pitkälti pystytään soittamaan melkein mitä vaan. Ja mikä se käykään sitten C ja ähvän kanssa mukavasti siihen 3. kompukseen. Otetaan joukkueeseen ajan perusteella karsantien kautta G. Ja se on kanssa helppo muistaa. Se otetaan tällä tavalla. Ihan niin kuin kitarasta otetaan D-duuri, niin tällä tavalla otetaan sitten G. Eli tehdään tämmönen kolmio. Tuosta noin keskisormi tuohon toiselle nauhalle laitetaan. Etusormi tuohon 3. nauhalle, ei kun korjaan 3. kielelle toiseen väliin ja sitten nimetön tuohon kärkeen. Näin ikkäästi. Siinäpä sitten on 3 sointua meillä käytettävissä ja sitten mä voin improvisoida joku hauska ralli siihen, mutta se vaatii hatunvaihdon. No niin, terve taas. Nyt on hattu vaihdettu ja koska jouluhan tässä on lähestymässä ja pikkujouluaika on menossa parhaimmillaan, niin mä voin improvisoida nyt tähän joku tilanteeseen sopiva ralli, kun meillä on nyt 3 sointua käytettävissä, eli C, ähvä ja G. Ja näillähän meidän on kiva rimpaatella vaikka jotakin ihan omasta päästä keksittyä hassua. Mukava on oppia soittamaan 4 kielellä. Mukava on oppia soittamaan 3 soinnulla. Mukava on oppia soittamaan 4 kielellä. Silloin pysyy joulun alla hyvällä mielellä. Soita pois, soita pois.
pois. Illalla sun ukulele sois. Ja näin, edes poispäin. Eli aika mukavaa touhua. Välttämättä ei ole pientä eikä häntä, mutta jos joku, niin ukulele on ehkä maailman hyvän tuulisin soitin. Ja kaikilla on yhteinen kieli, jotka tämän soittimen kanssa tuolla maailmalla kohtaa. Kaikki puhutaan sitä 4 ukulelen kieltä ja on mukava rimpautella yhdessä. Ja toivottavasti porttiteoria toimii matkalla kielisoitinten mukavaan maailmaan. Oikein mukavata joulualusaikaa teille kaikille. Rimputellaan, ollaan kilttejä toisillemme. Nähdään taas ensi vuonna. Moi moi!